Ja oikein paljon tervetuloa Armon pelikansa pelailujen pariin. Se on Merkurin linjoilla ja meidät on kirjattu ulos PSN-palvelusta, mutta se on aina hienoa. Pelaillaan hieman Star Wars The Force Unleashed, ja me viimeksi jätiin varsin mielenkiintoisen tehtävän. General Kota löydettiin tuolta uudestaan, se on pienessä humalassa. Meidän täytyisi nyt hänet sitten täältä saada ehjin nahoin pois. Ja tässä on, että me näytetään erittäin siistillä. Yksi peli hienompi tarinan mukaan meneviä armoreita. Meillä muutamia objekteja tuttuun tyyliin löytyy täältä objektiveja. Ja eli Escape Cloud City with General Kota. Se on se meidän päätehtävä. Freeze 10 Imperials in Carbonite. Ja tuli vaan sellainen, että mä itse asiassa muistelisin, että mä aika kauan taisin taistella ton kanssa, että mä niinku tajusin, mitä tuossa pitää tehdä. Tietyssä kohtaa löytyy sellaisia putkia, mitä voi repi irti, ja niistä putkista lentää sitä samaista nestettä, mihin Han Solo jäädytettiin. Tyyliin. Ei nyt välttämättä ihan, mutta anyways kuitenkin. Ne joutuu jäädyttää niitä sotilaita. Ja se on vaan sellainen kinkkinen kohtaus, koska sä saatat itse asiassa missata, jos sä liian aktiivisesti tapat niitä tyyppejä, niin sit sulla ei jää ollenkaan chancei sitten niitä hoitaa. Katsotaan, toivottavasti saadaan kuntoon 200 000 Force Points, eli 5 holokronia. Täällä oli kans kohtalaisen vähän holokronia, mutta me lähdetään varmasti liikenteeseen saman tien. Cloud City, tää on varsin tyylikkään näköinen mesta. Ja holokroneista mä tosiaan puheen ollen, niin en oo yhtään varma, että muistanko missä kaikkea. Sä tulet lyömään mun pullolla. Ja täällä tosiaan tulee näitä tyyppejä nyt sitten. Eli tällaisia jonkunnäköisiä sitejä. Ja minä tapoin tuon baarimikon tosta. Oh, come on! Ja nää aina vaatii sellaista pientä mäiskettä. Otin baaria kerran siitä. Mä kimmotan sieltä katon kautta tyylikkästi tuon kompiloon tuohon itteensä. Ja me osataan lightsaber throw. Joka taisi osua. Kyllä se osuu paikalla. Se osuu oikein. Täällä on tavarat heiluu, miten sattuu. Ja yhden holokronin mä muistan, että se taisi olla jonkun tällaisen. Haha, siellähän se nimenomaan on. Kyllä. Power Crystal Ruusan. Käydään me tsiikaamassa saman tien. Minkä näköinen se on, tai mitä se itse asiassa tekee. Koska tuo tosiaan tuonne voimakristalli on. Ja siirrytäänpä sinne. For the power cost less force energy to use. Se olisi kans ihan kätevä kyllä. Eli vähempi vie meidän forcea. Käyttää noita forceja. Make sense. Mutta kyllä me nyt varmaan vieläkin pidetään tuo extra damage. Muistan tässä joku taisi tyyliin olla sellainen, minkä mä yleensä on sitten ottanut just sen takia, että se on erittäin mukava. Mutta se ei kyllä tuo ollut ainakaan. Missä se kota? Älä tapa sitten! No tapa sitten. Ugnauk! Pikkasen riehutaan täällä. Droideja niitä ei saa tappaa, koska droidit on sympaattisia. Siellä oli toinen heti tuli. Unstable Cold Lightsaber Crystal. Sellainen löytyi. Ja tuttun tyylin tästä nyt on väännetty kättä noista sapeleista sun muista. Kyllä me tullaan pitämään tää tarinan mukana. Mukainen sapeli sekä kledjut. Wow! Motherfucker! Kiittaa! Siis tää on... Hyvä kota! Hoida se kota! Sulla kyllä muuten helppoa. Kas noin! Sä oot silleen niinku pienes jurris niinku ja... Mut ihan hyvin menee. Jatketaan vaan eteenpäin. Minkäkin meidän sapeli nyt tolleen niinku... Hirveet vanat jättää perässä. Tässä oli joku yllätys hyökkäys. Haa, mä muistin sen! Ja tää taisi nimenomaan olla se. Wow. Bäm. Sitten niinku blokkaatte ihan kaiken. Nyt sulla on tuo, niin sua... Joo, se ei... Not a single fuck was given, kunnes sieltä lähtee käsittämätön... Fuck you! Loppuu tuosta hienostunut. Muistaakseni tää oli se alue? Tai me ollaan ainakin lähellä sitä aluetta. Pöm!
Oi! Aivan siis näitä, näin! Juurikin näin. Eli tossa oli muutama tämmönen säiliö. Niin tota noin, niin niitä täytyy, plus sitten, että täältä löytyy sellaisia letkui, mitkä saa... Mistä sä tulit? Nyt. Dash! Saataisko me... Heitettyä sen johonkin. Kota, et me tappaa niitä nyt. Mä haluun... Hahaa! Sitten yksi! Sori. Nää mielellä halusin tota noin ne pois päiviltä saman tien ja lähdessä sinne. Ja lähdessäkin sinne. Ja tota noin, stormtroopereita mä mielellä halusin tässä vaiheessa tappaa, koska täällä mä haluan hoitaa ne, eli 20. Sit vaan noita säiliöitä. Voi jumalauta, se ampui sen. Douchebag. 30. Come on, tulkaas tänne nyt. Sitten täällä on näitä satana lentohärveleitäkin, mä muistan sen. Ja tosiaan nuo putket taisi lähteä irti. Ja niistä saa sitten kans. Siellä on muuten holokroni, vois sen käydä hakemassa. Mutta nyt venaat, kun sieltä tulee, sieltä rupee armeijat saapumaan. Täällä on saatana snaippereitäkin. Hop! 40. Mene siinä pois. Kota hoidassa. Hienosti hoida. Nice. Sä lähet sinne. Mä en ollut taistellut sua vastaan. Missä siellä on se sniper-mies? Se hoidettiin niinkö? Muista hakea se holokron. Remember to collect that holokron. Ja missä täällä on kaikki sotilaat? Kaikki kuninkaan miehet. 10 000 pointsia saavutettu. Muistaakseni tässä on joku triggeri, kun mennään tänne, niin rupeaa sitten väkeä saapumaan. Toivon ainakin vahvasti. Siellä on pari tyyppiä. Voitko te tulla tänne? Hei, tulkaa tänne. Älkäämmekö pois? Joo, siis sun sniperit oli erittäin ällöttäviä. Juurikin ton takia, että ne tota noin ne... se oli kota, ei mitään hätää. Et mene sinne tappamaan niitä, koska... se oli aika jackpot, täytyy sanoa, tuo oli kyllä niin pro-veto, että mä mietin itekin, että miten mä onnistun tossa. Tarvittais edelleen kuitenkin lisää. Missä on... Tuliko täällä joku toinenkin tämmönen vastaava alue? Mä toivon, että tuli. Koska tota noin, niin... Mä muistan tällaisen ison alueen, missä vaan yksinkertaisesti tuli enempi rähinää. Siinä on muuten holokroni. Ui. Booker Catch. Nice. Se oli niinku saavutus. Ja nyt niitä on, mulla taitaa olla... Olisiko 3? Eli 2 vielä. Eikö niitä 4? Niitä 4. Yksältä ylhäältä, yksältä reiästä ja... Sitten yksi takaa, yksistä ylhäältä. Joo, 4. Eli yksi puuttuu vielä. Se on hyvällä mallilla. Erittäin hyvällä mallilla tämä. Me dashaillaan eteenpäin. Vupum! Saatiin save siihen. Nyt rupeaa tulemaan tyyppejä. Mut tota noin niin... Saataanko me otettua täältä? Hihihi. Kota et mee sinne. Mistä tulit? Niin sä oot sellanen... Saatanan... Reppumies. Varmaan sen toinen. Get the fuck out of here. Jos me saatais tuolta yksi tota noin niin... Kerättyä. Ei ihan riitä ainakaan tosta. Joo. Mä otan näitä muutama. Ui. Se on jetpack-mies. Se on siellä. Pysy siellä. Paikka. Miten se kota sinne pääset? Ahaa, te tuutte. No niin, tulkaapa vaan. Älä meesi! Ei perkeleen, idiootit. Okei, tuli mummonka. Mä itse syöksyin tohon noitten lähelle. Op! Yksi vielä. Se olisi niinku done. Me saatais yksi jostain. Voinko mä niinku ottaa tollasen yhden mukaan niinku, et... Toivon, et se ei... Räjä. Joo. Mä nyt otan ton, koska siellä on se sniperi ainakin. Joten... Mä kannan tätä mukana silleen niinku kiltisti. Mä asetan sen siihen. Noin. Ja tota noin, niin... Lähetään viemään sitä sitten. Mukaan kohti ääretöntä.
ja sen yli. Joo, ja siellä on, siellä on. On. Et nyt. Jätkä sitä räjähän niinku, kiitos. Itteksestä. Ihan oikeesti se on, voi jumalauta, sit se otti ja räjähti itsekseen tällä näin. Noin, sillä lailla, siellä taituu, taipuu kaikki niinku. Sä meet sinne jonnekin. Sä oot kuollut eteen. Hyvä, hyvä, hyvä. Ja tosiaan niinku mä oon monesti sanonut, niin se taitaa varmasti myöhemmin löytyy vastaavanlaisia juttuja, mutta tota noin, niin kuitenkin palataan varmaan päälle. Sä oot siinä. No niin, sillä lailla. Siitä tulee tollanen. Oi, viime hetken dashi. Oon rikko. Ei. No niin, saatiin se hoidettu. 10-10. Ei yhtään huono, nyt voidaan jatkaa eteenpäin. Hyvillä mieli. Ei tarvi enää jännittää mitään, mennä tappaa snaippereita. Ei. Hop! Ei, se ei osun. Oi, saatana, noin muuten tekee häijyä. Get the fuck out of here. Se lähti sinne. Kota, ootko mukana vielä? Scout Troopereita, joo, no tosiaan, no on ikäviä. Tuo tekee teille sähköä, se tekee hyvää teille. Wow, oh god. Se tulee tonne ilotulite. Kas noi, Imperial Jump Trooper. Hienoi miehi, hienoi miehi. Ja tota noin, niin, Cloud City on kyllä tyylikkään näköinen. Siitä pääsi mihinkään, se on ihan mielenkiintoinen. Äläpäs nyt kotaviiti on tällainen emo siellä. Se, ettei oo silmiä, niin ei se nyt oo kaikki kaikessa. Sulla on kuitenkin voima, sä näet sen avulla. Mä uskoisin ainakin näin. Se on sun jedien juttu. Mä en sanoo kaikki mukaan heitä ne tonne. Bam, bam, bam! Se meni siinä. Frenzy bonusta. Ja tota noin, niin taitaa olla tää itse asiassa jopa nyt viimeinen alue. Mikäli menet oikein muista. Kyllä se taitaa itseasiassa ollut, vai onko? Ja sit pikainen sen silmäys. Näkyisikö täällä holokroni jossain? Kyllä se taitaa näkyä täällä jossain. Mä toivoisin, että se näkyy täällä. Aa, mistä se tuli? Saatana nyt ylipäin. Ei, ei, sniperit pois ekan. Se on se elämän perussääntö, koska sniperit on snipereitä. Ja siellä on tonne valkkerikin. Hirveet sähköt niskaan, saatana, ja nyt pitää ottaa. Sammut, se oli friendly fire, ei mitään muuta. Ai. Se on tollanen, joka pystyy tarraa juttuja. Voin mä ampua Forsalla sen takas. Lopeta. Saatana, elä nyt siihen keskitä sitä. Noin, sit se hyppii tuolla. Ja sit ampuu vielä laseria ja vaikka mitä. Sitä on jump troopereita taas jossain. Ja mä en saa sitä kiinni. Nyt voisit oikeesti nyt hei tehdä jotain. Vaikka niinku ampua sitä sähköllä. Sähköllä se tekee ihan hyvää tuollaista. Myös sapeli toimii. Niitä on ilmeisesti kaksi, koska niinku tuntuu, että mua sattuu joka suunnasta. Voi. Sitten mä menen se umpikujaa kaivaan enää. Hop! Keetä peli voi patu kaksi. Huoa! Booker catch! Huoa! Se lähti vähän ohi, mut silleen niinku... Okei, nyt on oikein. Pitää saada tuo saatana jump trooperi pois päiviltä, koska mä en tykkää teistä, kun teidän täytyy. Otana vietä! Näin se tehdään. Mikä sieltä tuli? Ja nyt! Sinä! Jumalauta, mä teen susta tällaisen ihmis-ilotulitteen. Oh my god! Kirjataan jotain kahvia kyllä. Okei, tää on vähän kovempi jätkä tää. Sä näkee noista väreistä. Ja bukaako? Ei bukaa, mutta siis mä muistan, onko se tuo vai onko se... Ihan oikeesti! Saatana, mistä täällä nyt on se saatana? Sä tuut sieltä.
Ja siis nuo on aika silleen niinku ilkeitä jopa. Niitä vastaan jopa joutuu vähän niinku taistelemaan. Sä lähet veksiin. Joo. Joo. I feel ya. Millä haluaisin nää kaikki nyt pois hengiltä ennen kuin... Joo, ja sit kun... Come on! Se jopa osaa käyttää voimaa. Ja tää nyt ei oikeesti auta, että täällä on näitä saatana partypoopereita näin helvetisti mukana. No, ja nyt mä oon jossain ilmavirta vastuks jutussa. Ja mä oon nyt kiinnostaa ennen kuin ruvetaan taistelemaan tosissaan, niin se viimeinen hologram. Mene siinä, ota... Jaa, vittu mikä väijästys. Se oli silleen, että haha, kaveri tulee 1000 niskaan. Mä oon vaan silleen, ton mä säästän. Mä nyt oikeesti jännittää, mulla on sellanen kutina niin, koska tää on viimeinen alue. Te pois. Ihan nyt oikeesti. Jätä mut rauhaan. Leave me alone. Mulla on hyvin vahva kutina siitä, että kota on täällä. Se niinku venailee valmiiksi. Voitaisko me lähteä? Mitä mä jotenkin muistan, että se on tuolla laskualustalla tai laskeutumisalustalla. Sori kota, ei ollut tarkoitus suhun osua. Jokseenkin ikävää. Tuo on myös hyvin ikävää, mutta ei se nyt näyttäisi täälläkään olla. Jääkö meillä nyt oikeesti niin kuin ensimmäistä kertaa tämän pelailun aikana? Holokromi keräämättä. Kyllä vahvasti näyttää siltä. Mä en hyväksy tätä. Mä en hyväksy tätä. Vaan mä lähden seikkailemaan. Koska noita ei lasketa holokromiksi noita. Sehän ollaan todettu. Mulla on sellainen kutina, että jos mä ton tapan, niin se on niinku siinä. Ja se yrittää kaikkea sen, että se saa tapettua muuttia. Mä toivon, että se ei niinku tapa kyllä kotaa niinku. Nyt mä oon jää oikeesti vähän vaivaa. Et nyt! Lopeta! Lopeta! Saatana. Jätä mut rauhaa. Leave me be! Tää taistelu viedään ihan kunnolla. Ai! Ihan tosi nyt. Pikkasen on lapsellista tollanen käytös. Pöm. Tuleeks mun perässä? Tulee. Hyvä. Jätä kota rauhaa ja mennään taistelemaan tänne. Mä en oo ikinä käynyt tätä taistelua missään täällä, mutta nyt mä sen teen. Nyt mä sen teen. Ettei sit ois ollut tällä alueella jollain, koska mulla on ehkä sellainen kutina, että se ois tota noin, niin... Saatiin seivitä. En tiedä mistä ihmeestä, mutta niinku... No joo, kun hetken potkii, niin kyllähän se sieltä muistuu sitten. Ja tää tosiaan viimeinen oli vähän sellainen kinkkinen, mutta se on tuolla. Se on tuolla. Mä oon unohtanut ton taisen. Siis voi olla, että todennäköisesti jengi on niinku nähnyt sen tässä videossa, kun me ollaan juosta yli. Ja sitten tosiaan pääsee se, että hypätään tähän platformille. Hoppaa! Ja sit lähdetään hakemaan sitä tuolta. Voi että! Sen verran jäi vaivaamaan, että kyllä tota noin, niin Unstable Yellow Crystal Unstable Yellow Lightsaber Crystal, ei Crystal Stable Lightsaber. Ja sit me lähdetään etsiin se saatanan Shadow Guardi. Olisiko se meillä odottamassa täällä vielä? Voihan veikkaan, että se ei oo odottamassa meitä täällä, mutta toivossa on hyvä elä. On se täällä! Hienoa työtä! Sit niinku eeppinen showdown niin tähän loppuun ja on niinku kota täällä vielä. Hei, tuossa on sapelilla. Mitä siihen sanot? Täällä single fuck was kive. Ihan tosi. Oh! Voinko niinku blokkaa sun? Kyllä voin. Ha! Mitä siihen sanot? Stupid motherfucker! Sit kun mä sain susta vielä, en mä saa susta kiinni, sorry. Oh! Oh! You are no match! For true Jedi warrior. Okei, oot sä aika kova kyllä. Ja siesan. Eli tuo periaatteessa kannattaa kombottaa tolla. Tota noin, niin ei susta ei saa minkäännäköistä grippiä, mikä on sinänsä ikävä. Nyt se on lähellä. Oi! Ei se kannatakaan, ei se aina toimi. Nyt repulsit ohon noin ja ei se melkein. Nyt! Se on siinä, onko? Hyvin lähellä. Get your ass over here! Ha! Nice try! Nyt mä vedän sulta niska poikki. Tuu! Oh!
Lightning motherfucker! Se oli siinä. Se oli vähän niinku tonne... The Emperor's army is infinite. You'll eventually be killed, or worse, and nothing will have changed. But wouldn't you rather die on your feet than drown in some cantina? I don't know. But I do have a contact in the Senate who could use your lightsaber. Where's your ship? Siinähän se. Eli ota sille tonne pieni pikkupomo. Tässä lopussa ei oikein mitään sitä jeditaistelua. Ja Piru vielä pikkasen jäänyt häiritse, että tossa tuli vähän tollanen epäonnistunut senkin suhteen, että me ei saatu force pointsei täysille ees. Voi herranjumala. Holokronit löytyy, mutta force pointsit jäi vajaaksi. Nyt jää pikkasen vaivaamaan. No ei mitään, holokronit on tärkeämpi. Se oli vähän pientä potkimista, mutta tota noin niin... Mutta. Saatiin sen ainakin hoidettua, ja sitten tosiaan nuo imperiosotilaat saatiin karbonaitattua. Koska mikä onkaan parempi imperiosotilas kuin karbonaitattu imperiosotilas. Joo, se tarinan puolesta pikkasen, niin General Kota saatiin nyt mukaan. Ja tota noin, niin lähdetään tsiikaamaan, millainen seuraava katsiin meillä löytyy. Ja ne kaikki seuraava tehtävä. I was beginning to worry that you died in your sleep. Oh, well, I'm starting to wish that I had. Hangover. We've reached Kashyyyk. I still think this mission's too dangerous. The planet is completely controlled by the Empire. The contact better be reliable. I trust him. He smuggled me to Cloud City and he's an old ally to the Jedi Order. But all you need to know is that there's something very valuable to him down there. You get it, and maybe he'll agree to help you fight the Empire. Get what? Patience, boy. We've been spotted. Tykkään kyllä tosta kohdasta. Then take us down. Patience, boy! Eli Kashyyykkiin. Ja tota noin, niin... Täältähän tää meidän peli alkoi niin sanotusti. Me Vaderilla saavuttiin Kashyyyk ja tota noin, niin nyt me sitten tullaan. Niin sanotusti kotiplaneetalle. Ja tota noin, niin tsiikaillaan. Lightning Shieldin, siellä on ensimmäinen holokroni heti. Katsotaanpa saman tien objektiivit sitten. Investigate the Imperial Base of Kashyyyk. Destroy the Imperial Comm Tower. Force Point C 360 000 ja 15 holokroni jälleen kerran. Joten tota noin, niin... Lähdetään katsoa. Tosiaan Force Shieldia. Eli tollanen osataan nykyään. Tää, joka syö niinku kaiken energian. Compressed Blue Lightsaber Crystal. Ja tuo on edelleen uskomattoman vaikea. Vaikea sanoa, siitä ei oikein tuu mitään. Joo, eli tosiaan sitten tää on se mesta, mihin tota noin Vaderilla pelin alussa hyökättiin. Ja hyvin heikos hapes tää nykyään on. Coda, I think I found something. What? Just an old hut, but it feels familiar. I feel great darkness here. And sex. Turn away. Get on with your mission. There are some things you aren't ready to face. What's inside? How should I know? My link to the Force has been cut. But if you go inside, you'll face whatever's in there alone. I never wanted this for you. I never wanted any of this for you. I'm sorry, son. Wait! Father, no!
Juno to Starkiller, are you all right? We lost contact with you for a moment. I'm fine, Juno. I'm just a little bit turned around. Well, I'm picking up a major Imperial facility right in front of you. Whatever you're looking for is likely to be inside. Joo, eli tosiaan Starkillerin kotihan tuo oli, ja hänen isänsä siinä voiman välityksellä hänelle sitten ilmestyi. Ja seuraava holokroni, mikä on ihan siisti kanssa, se löytyy tuolta ton puun takaa, se on vähän silleen jemmassa. Se sinne pääsee noin, tai sinne pääsee näin. Ja se on Kentos Robe, eli se on se voisi periaatteessa näyttää, koska on kans tollasia isompia kostuumeja niin sanotusti, mitä tässä saa näin hyvisten puolta. Me tosiaan siellä toisessa mapissa löydettiin se Dark Lord, Sith Lord, mikä nyt olikaan, siis tämä Sith Rope, ja nyt tosiaan niin Kentos Rope, eli tämä on pikkasen sellainen hyvisversio, ihan asiallisen näköinen niin ikään. Mehän tosiaan saatiin kyllä save tohon, eli se nyt nappaa taas sitten editointeja tähän väliin ja kaikkea sen sellaista. Eli tosiaan Kentos Rope, joka on sitten vähän niin kuin sen traditionaalinen. Se on vähän niin kuin sama kaapu, mitä tuolla hänen isällään oli. Joka sinänsä on ihan tyylikkään näköinen kanssa. Kanssa on tällainen hyvisversio. Kas noin. Varsin tyylikkään näköinen, mutta tuttuun tyyliin kyllä me nyt tarinaa kun seurataan katsiineen tulee, sitten taas kledyt vaihtunut, niin kyllä me tullaan vaihtamaan tuohon takas alkuperäisen kaapuun, eli kohta jatketaan tästä sitten taas.